Mistä sä on saanut tällaisen takasiiven? Joo, vedässäkin kyrpää vaan. Ei, älä perkeleen kokis. Meinas kuahaa yli, meinas näppäimistä mennä uusiksi. Tosi mä oon heittänyt tälle näppäimistölle kahvi. Itse asiassa sen tälle näppäimistölle ole kertaakaan heittänyt mitään. Pitää koputtaa puut. Mut sillä edellisellä näppäimistöllä, joka oli samanlainen, tää no, oli 2009 vuoden malli, kun tää on 2014 vuoden malli, jonka mä ostin 2016. Hyvin menee. Niin, 2009 vuoden Black Video. Niin, mä kaadoin sen päälle varmaan 10-15 kertaa, niin kaiken maailman kahvia, mehua, limsaa, kaikki vittu mahdollinen. Ja toimii aivan mainiosti. Yksi hyvä puoli mekaanisissa on se, että ne kestää ihan helvetin kauan. Se oli se juttu vanhoissa mekaanisissa, se on juttu näissä uusissa mekaanisissa. Eli kun ostat mekaanisen, niin sun ei tarvitse vaihtaa sitä varmaan 10 vuoteen. Mut silti ihmiset ostelee koko ajan uusia näppäimistöjä, koska tossa on RGB-valot! Nyt täytyy alkaa oikeesti suunnittelekin näitä autoja, koska... Okei, nyt avautu nää kaksi. Mä otan tän Porschen. Sitten kun mä ajan neljännen, avautuu nää. Sitten kun mä ajan kolmannen, niin avautuu nää. Kaksi. Niin, mä otan eka tän SLR. Kato, kun mä haluun vaihtaa auton joka blacklistin jälkeen. Niin mä otan tän, mä ajan... Kun tää avautuu kolmannen jälkeen. Ja mä ajasin kakkos blacklistin tällä. Ja sit ykkösen, eli Razorin, tällä. Holy fuck, tässä Ford GT on ihan vitullinen top speed. Nyt mä otan tän Porschen. Lambo. Mersun McLareni. On se McLaren. Ja Porsche. Mä niinku ajan joka ikisellä tuo Porschella, mikä tässä pelissä. Nyt nuo etuvalot näkee paremmin. Ne ei täysin pyöri. Tällään Porsche on tällä hetkellä halvin Porsche, mitä löytää. Niinku 911-sistä. Tietenkin siellä on ne Boxsterit ja sitten... Onks ne... Mitä ne helvetin maasturit on? Nekin on aika halpoja. Ja sit tietenkin ne kaikki 924-set ja 944-set ja nää. Mutta 911-sistä tää on halvi. Ja Suomessa pystyt ostaa tällaisen 911-sen tällä hetkellä 25 000 suunnilleen. Taas tänään pieni muutos vaan. Nyt se perä näyttää. Tässä Porscheissa on heti tuo ensimmäinen niin ihan pieni muutos vaan. No niin, sit mennään se sitten ihan seuraavalle tasolle. Sitten alkoikin nää rase-luukit.
Mitäs tähän sopii tää siipi? No tähän ei se... Niinku jännä tässä on se, että no, tää on melkeinpä sama auto, mutta tähän ei... Se ei sovi yhtä hyvin, mutta... Mä sen laitan ihan huviksi. Nää vanteet vaan sopii. Ja tähän tää siipiä varmaan sovii yhtään, kun... Kun se on leveämpi. Tässä on niinku etupää. Tässä on tuossa etupäässä on vielä se alkuperäinen muoto. Tää on niinku lähimpänä mitä se voisi olla jollain kilparadalla. Noin pakoputket on vaan sellaiset, että niistä mä en silleen tykkää, mutta antaa olla. Menköön. Kokeilla uusia yhdistelmiä väreissä. Se on jännä, että toi vanhempi auto on tehty nopeammaksi kuin tää uudempi. Jep, tää oli ihan täyteen viritetty. Ja silti vaan 40 tonnia. Ja tää Porsche on yhtä nopea kuin periaatteessa kuin toi Viperi, mutta käyttäytyy paremmin. Ja sit toi hiitti menee kuitenkin alaspäin. Kun toi oli neloshiitin auto tää Carrera. Tää 911 Carrera S. Niin ei mitään järkeä olla hiittiautoa. Koska se kuitenkin menee helvetin matalaksi, niin antaa heittää sekin. Taas on 500 000. Eli poundia tarvii saada 4 000 000 ja 5 milestonea. Ja, niin, nyt on pakko niinku... Voi jumalauta. Nyt on pakko näitä kameroitakin alkaa. On tää kyllä aika kisasen näköinen laitos. Vaikka onkin vaki.
245. Mä subiksee paljon tästä. Sä tulee vastaan tulee niin saatanasti. Joo ei. Kyllä se vaan tarvii sen lisävauhdin. Helvet, tässä on paljon enemmän pitoa kuin siinä Viperissä. Täällä on ihan vitusti liikkuu. Just! Ja heti seinä. Mut siinä oli yksi. 265. Miks täällä on näin paljon liikennettä? Musta tuntuu, että noin milestone-eventit aktivoi jonkun helvetinmoisen liikenteen. Jep, täällä on ihan järjetön määrä liikennettä. Ja 265 tähän. Joo, ei tuu saatana kesä. Se on, kun mä just puhuin siitä... Siitä, että mä oon tai ostin noin uudet kuulokkeet ja mä pääsen kuuntelemaan musiikkia heti samaan aikaan kun ne heti kun ne kuulokkeet tulee, niin pääsen samaan aikaan kun kuuntelen musiikkia tällään pelatessa esimerkiksi Most Wantedia silleen, että te ette teille ei tuu sitä musiikkia, koska YouTube ei näe. Kun mä haluaisin just kuulla tän pelin musiikit samalla kun mä pelaan, mutta kun mä kuvaan, niin mä en voi kuunnella niitä, niin... Niin kiva, kun mä kerkeen tän pelin pelata läpi ennen kuin ne kuulokkeet tulee. On code kolmosella ja kutosella. Välinen sanoo kolmosta ja väli kutosta.
kai se silleen, että on kolmonen silloin, kun ajaa vaan helvetin kovaa, ja sit se muuttuu kutoseksi sieltä, kun mä kosken. Voi olla. Mitähän niitä poliisijuttuja tässä oli? Kuusi erilaista rikettä. Kuusi eri rikettä, mutta mitä vitun rikkeitä täällä on. Damage the property. Hit and run. Se offroad juttu pitää vielä. Sainkaan mä sen jo. The bounty on helppo. Viis kuudesta tehnyt mukaan. Olis kiva tietää, mitä ne on. Se mä tiedän, että yksi on high speed. Mikä on high speed on sitten oma asia? Kokeilee se offroadi, että onko mä saanut sen. Onko mä saanut se offroadi?
En tiedä mitä helvettiä mä tein äsken, mutta... 6 infractionia kuitenkin. Täytyy vaan hiplailla 28 poliisiautoa ja tuhota helvetistä poliisiautoa. Mitäkin vittu pitää siitä niin. Et halu lähteä tähän leikkiin mukaan. Tulee piikkimattoa ja kaikkea muuta paskaa niin paljon, että nyt täytyy alkaa keskittyä. Ui saatana! Vähän enemmän. Tuu mitä idiootteja.
Niin se backupia tarvii ottaa kauemmin. Vittu! Oh fuck! Se muuten on se, että sieltä tulee viides hiitti. Holy fuck. Se on korvetteja. Ne korvetet on pikkasen nopeita, niitä karkuun ei pysty ajaa niin kuin nopeuden puolesta. Nää mä pystyn tällä autolla tätäkään vastaan. No lauta, nehän rupee jo tönimään. Sitten näitä roadblockkeja tulee vielä lisää ja kaikissa mylkeä tulee olemaan noita isoja möllimökkiä. Piikeillä. Tapa hänen ihan järkyttävästi. Siinä vaan kestää aika kauan ennen kuin se menee tonne Heat 5. Okei, niitä vitun maastureita. Se on aina pelko, että ne tulee jossain. Jossain mutkassa tai jossain. Tai ahtaassa tilassa. Alkaa vähentää taas tätä porukkaa. Noin. Tähän toikin. Tosin ei käy. Koska nää mulkut alkaa työntää. Ah, se ei ollut. Tähän puurekka. Ne vittua kääntymät noin jyrkkiä. Kaasua. Bountyin tarvii tuhota ne lisää. Don't let him get bite.
call, be advised, suspect was last reported southbound through the Valley Interchange. Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction of travel. Wait up for further. Enää tuo bounty. Se on muutama noita kun rikkoon. Mä haluun sen ennen tot Heat 5, please. Koska tos Heat 5:ssa... Se vaan, et nää on oi vittu, noin on viimeiset autot. Olikohan toi olis arvalta? En tiedä, mut nyt karku. Ehkä. Jep. Nyt karku. Vitun kopterimi helvettiin. Nyt en tiedä, mitkä mai. Niin lähellä tot viidettä heittiin, että... Hei! Hei! Homies, look! Can you still say homie? I don't even know, man. I'm from old school. Hey, look. How you doing? Looks like being a good driver doesn't mean you got good taste. I thought you guys were all supposed to be about street rep. What? No, I'm playing. I'm sorry, I'm playing. I don't mean the front like that. Look, hey, what's the deal with that rat of yours? Don't you care about how it looks? I mean, man, maybe I could help you out with some pinstripes. My personal favorite. Look, hey, I look forward to busting you again and again and again. So look, get some rest. I'll be seeing you. Jotain on niin loistava jätkä. Sit vaan kilotolkulla kisoja. Mitä vittua? Siinä on tuo M3 GTR. Tää vittu! Quick race auto. Ei sitä pitäis kareeris olla. Tää helvetti. Mä en oo ikinä nähnyt tollaista M3:sta tää kareerissa. Mä oon pelannut tän peliä aika monta kertaa läpi kuitenkin. Sillä loppujen lopussa. Älä tuu!
4 kierrosta, mitä vittua? Miksi 4? Vai oliko tää lap knockoutti? Ei ollu, tää on normi kuitteessa. Hyvän näköistä. Helvetti.
No niin, Mersu, mene koti. Toi Mersu menee. Joskus tuntuu, että näette pikkukisojen vastustajilla on niin kuin nyt varsinkin nämä autot. No, autot tuntuu siltä, että ne olisi kaikki ne palkit täysillä. Top speed, acceleration, handling, kaikki täysillä. Aivan väärä linja siihen mutkaan.
Se auto kääntyy tähän mutkaan, mutta mitä helvettiä. Hirvee pomppu jostain. Mitä vittua? Ah, näköjään. Se näytti ihan kuin siinä oli olisi ollut reikä. Ihan kuin tää auto olisi pompannut se puomin yli. Mikä siinä on? Hyppää sen taksi yli. Hyvä. Nyt on reitin valinta. Mitä nää kisat rupeaa menee pitkiksi? Nää on järjettömän pitkiä. Eka se 4 kierrosta. Sitten yhtä rataa, sitten tämä. Niinku yhtäkkiä vaan rupes tulemaan ihan järjettömän pitkiä kisoja. Ei mitään välimuotoa, vaan suoraan lyhyistä tällaisia pitkiä. Heavier SUVs.
Eli niin on ne asuvat niinku... Niin, niistä tulee niin vitun painavia paskoja. Ei. Ei. Fuck. Mä en halua sitä vitosta. Koska se ei oo 2 sekuntia ja karku. Ei oo. Se on piikki. Taidan tehdä silleen, että mä ajan ton minimimäärän nää kisoja, mitä tarvii, ja se on siinä. En kyllä taida ajaa, koska se on vaan 2 enää tarvis ajaa, niin ajaa nyt vittu nää joka ikisen pois. Joka ikisen pois alta vaan. Mitä vittua SLR McLaren? Oh fuck. Joka on kyllä aivan täysin pilattu.
tällainen reikä. On kiva, kun näitä reittejä avataan vasta jälkeenpäin. Niinku silleen loppupuolella peli. Noista ei ennen päässyt läpi, niin vitu. Nyt sit pääsee. Tää surprise! Tästäkin pääsee. Onneksi nää ketsupit toimii tai... SLR. Oli se toinen Mersu.